kilometriksiin, jolla kulutettu polttoainemäärä saadaan sitten korvata autoon tämän aikaajon jälkeen. Eli teoriassahan tuo polttoainemäärän pitäisi olla sitten kilpailuun lähdettäessä sama, mitä se oli tämän aikaajon aluksi, kun sitten vetää Alonso pitkäksi saman tuon ykkösmutkan, missä oli vaikeuksia Mihan Schumacherilla. Käydään siellä vähän ajokoulussa välillä ja siellä tutkailee Flavio Briatore tilannetta monitoreistaan vakavan oloisena. Erikoisen näköinen tilanne, mutta täsmälleen samanlainen ongelma oli Mihan Schumacherilla tämän aamun harjoituksessa. Alonso oli vähän omituista, se oli koko suoran pois tuosta imusta, massan imusta ja Tuli ehkä sen verran kovaa, että ajattelin, että auto ei enää pysäydy ja se olisi saattanut tulla perään ajo siinä. Siinä oli vasen etupyörän lukos koko matkan, kun se tuli tuosta. Mutta ainoa mikä tuossa on huono, että nyt sulla jäi saamatta se yhden kierroksen bensa. Joo, aivan. Se on nimittäin 2,9 kiloa. 2,9. Okay, it looks like rear left, mate. It looks like your rear left. I think we'll be okay when we come in. It's a puncture. It's a puncture. Okay, mate, no problem. Pit now, pit now. Ja niin, Alonso epäilyt jotain vikaa autossa ja tiimi sanoi heti, että sensoreissa näyttäisi, että vasentakapyörä on puutti. Ehkä se muuttuu Alonson... Siellähän se on. Oikea takarengas nähdäkseni kylläkin. Oikea, vaikka ne sanoo vasen. Toisesta suunnassa se toinen vasen, Amerikan vasen. Mm. Toi muuttaa aika paljon nyt tämän aikaajon, nää Alonso aikaajoa. Osukohan nää... Ei, kyllä se tapahtuu jo tossa. Se tapahtuu Massa jo kävi tuossa. Uudet pyörät hakemassa. Räikkönen toteaa aitio paikalta tuon tilanteen. Alonsolla menee myöskin aikaa hukkaan Heitfeld tässä melkoisesti. Fisikella on käynyt hakemaan uudet pyörät jo. Kyllä, eli tästä alkaa sitten myöskin vääntö paalupaikasta ja Alonsolla on pitkä matka tuonne varikolle, nimittäin tämähän tapahtuu tuossa ykkösmutkassa. Se kestää ja se kestää kauan tuo varikolle palu ja jälleen siitä irtoaa aivan samalla tavalla kuin Yamamoto-renkaistakin. Tuolta sälää tuonne radalle varmasti ja toivottavasti siihen nyt ei sitten kenenkään aikaa jo kaadu siihen, että Fernando Alonson rengasrikosta. Kyllä, myöskin Kimin uudet pyörät ja lähestulko kaikki on käynyt vaihtopyörää. Kyllä, ja nyt tulee myöskin Alonso varikolle. 6 minuuttia 45 sekuntia jää maailmanmestarismiehelle aikaa. Siinä nähdään vasen etupyörä tulee kivasti ilmassa, kun oikea takarengas on poissa pelistä. 6,5 minuuttia aikaa. Siinä ajassa pitää ehtiä aloittaa tuo kierros, ja kyllähän se usein on nähty, että aivan viime sekunneille se menee. Tuo toteutu, mitä on mennyt rikki. Ja tutkitaan kovasti sitä oikea takakulmaa. Kyllä sieltä putoaa ihan jotain muutakin kuin kumipalasi. Ja se jää sinne aika lailla ikävään paikkaan vieläpä tuonne radalle. Kyllä se lähetettiin uudestaan radalle saman tien.